Moro! Ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden upouden pakettien avaukseen pariin! Tänään tehdään pakettien avaus, sitä ennen tehdään pari juttua. Mä haluan näyttää teille pari siistiä juttua Fivasta. Just tuli nyt siis perjantai, kello on kohta 9:30. Täällä on nyt pari siistiä SPC:tä, jotka mä nyt pikasti näytän. Sitä ennen vielä, tilatkaa ihmeessä kanavaa, tykätkää videosta. Tästä kuitenkin lähtee tämän päivän pakettien avaus. Elikkä täällä ollaan Fifan parissa, tosta painetaan X:ää. Tää on tullut nyt Jack Patland 86, Leroy Sané, Lucas sekä Karim Pella Raapi. Lisää näitä, mutta vielä parempaa on täällä on näitä uusia tämmösiä End of an Era. Täällä on Xabi Alonso ja Philip Lahm. Nää ehdot, kattokaa kuinka helppoja nää on. Siis oikeesti, tähän tarvitaan yksi Ultimate Screen pelaaja. Meillä on tänään Ultimate Screen pakka, joten se sujuu niinku sillä niinku helposti. Philip Lahmissa tarvii yhden Once to Watch pelaajan. Muun muassa meillä on tänään yksi Once to Watch pakka, joten erittäin niinku loogisesti menee ne siihen kyllä. Ja tässä reitin 84, mikä on kyllä aika helppoa. Se on niinku pakko se on myöntää, ei siitä niinku pääse mihinkään. Kuitenkin, storessa 17 pakettia, painetaan tosta X:ää. Katsotaan vähän mitä pakkoja, meillä on 2 gold packa, pakkaa, sorry, premium gold paketteja on 2, jumbo premium gold packeja on 2. Sitten meillä on rare consumables packeja on 2, eli ihan perus näitä sopimuksia ja kaikkea tällaista. Rare gold packeja 1, gold players packeja 1, premium gold players paketteja löytyy 2, 1 prime gold players paketti ja 2 prime electrum players pakettia. Sitten 1 ultimate screen pelaaja, tästä tulee siis varmaan ultimate screen pelaaja. Sitten 1 once to watch pelaaja, kyllä. Ihan mielenkiintoisia pakkoja tänään avataan, siis varmasti ainakin 2 special korttia, mikä on loistava juttu. 17 pakettia, niin kuin vähän aikaa sitten sanoin, ja ei kai siinä mitään, pistäkää ihmeessä kanava siis tilaukseen, jos haluatte lisää paketin avauksia ja muitakin videoita. Nyt tästä meidän ensimmäinen gold pack, tästä näin vaan X:ää. Mä en usko näistä todellakaan mitään erikoista tulevan, non-reohan sieltä tulee. Proto 77 maalivahti, belgialainen, pistään klubiin vaan tosta noin. Ja mitäs tehdään näille lopuille, pistäänkö transfer-listalle? Kyllä, ja quicksilataan nää 2 siitä, niin saada vähän coinseja, mikä on aina hyvä juttu. Tästä meidän toinen gold pack, oisko nenällä mitään, tosta noin vaan, come on X:ää. Gold packista olisi joskus nättiä saada joku walkout, en oo ikinä saanut. Nyt sieltä tulee Fazio, 8-rated, hidas toppari, se on oikeesti 32 pace, on erittäin hidas, mutta joka tapauksessa quicksaleilla mennään jälleen 36 coinsia sieltä pärähtää meidän tilille nyt. Ja sit olisi vähän muita paketteja. Avataan nyt tähän väliin vaikka nämä 2 premium gold packia. Tästä näin vaan, kumpi otetaan eka? Pistää vaikka toi ja pikkurillillä tosta noin vaan X:ää, come on. Oisko jotain vähän isompaa? Non-reo tästäkin. Ehkä vähän pettymys, mutta Fernandeshan sieltä tulee. Toi Ceska Moskovan oikee laita pakki. Sen lisäksi myös uusi toi Bayern Rudi. Kyllä, ihan siistiä jotenkin saada päivitetty kortti. Katsotaan nopeasti, onko tän hinta niinku noussut yhtään, mä vähän epäilen. No, ehkä se saattaa olla noin 1500 oisko. 1900 on ollut halvi, mitä tähän mennessä tullut, mutta joka tapauksessa niinku vähän noussut se hinta siitä, mitä se normaalisti niinku on. Ja se on totta kai niinku hyvä juttu. Nyt täällä olisi siis 1 premium gold pack, 2 jumbo premium gold pakettia ja sit näitä niinku sopimuspäkejä ja näitä muita, mistä tulee kaikkea fitness ja kaikkea muuta on 2 rare gold packeja, 1 gold players pack, 2 premium gold players pakettia, prime gold players pakettia, sit täällä on vielä 2 prime electrum players pakettia ja 2 special korttipakettia. Ja mä odotan kyllä noista special korttipaketeista jotain hullua. Se olisi aivan mahtava saada. Mutta tästä meidän viimeinen premium gold packi. Tästä näin vaan X:ää, come on. Sitä vaikka ohjain tohon eteen, niin mä en näe mitä sieltä tulee. Kohta me saadaan tietää. Tehän näette, se voi olla vaikka walkout, ei sitä koskaan tiedä. Lasketaan vaikka 5 tosta noin vaan.
Ja sit kun mä oon noin ja katsotaan komes. No, ei mikään hyvä, pakko se on sanoa. No joo, ei toiminut tällä kertaa tommonen erikois niinku päkki, voiko se niin sanoa. Joka tapauksessa täällä vielä 13 pakettia olis. Otetaan nää pakat nyt tästä, näitä on siis 2. Ja tosta vaan ensimmäinen. Täältä en oikein tiedä, okei, ihan muuten nice pakka. Täältä tulee paljon niinku fitnessia ja kaikkea tällaista. On menee niinku erittäin hyötykäyttöön tommosenkin arvoon kohtuu paljon, koska kaikki fitnessit, kaikki tämmöset, ne myy yllättävän paljon. Tästä kuitenkin toinen. Toivottavasti tulisi täältäkin mahdollisimman paljon kaikkea fitnessia ja kaikkea muutakin sen semmoista. Ihan perus, ei siinä mitään, klubiin vaan nekin heitetään. Ja nyt paketteja on 11. Ja eiköhän se ole aika selkeetä, että seuraavaksi avataan Gold Players paketti. Tää on siis 10 tonnin paketti, jos tulee 12 niinku tämmöstä 12 pelaajaa. Vähintään niistä 10 on kultaisia ja 1 on rare pelaaja. Se voi olla vaikka kuka, se voi olla vaikka Messi, sitä koskaan tiiä. Mä en oo ikinä saanut Messiä Fifassa niinku paketista, joten oisko tänään se aika? Saas nähdä, tästä X:ää, kohta me se nähdään. No ei oo ainakaan walkoutia, joten ei oo Messi. Rare pelaaja, se on tämä Camacho, kyllä, Wolfsburgin Camacho. Ei siinä mitään, tästä vaan heitetään nääkin vaan klubiin ja nää transferlistalle. Ja kohta siellä sitten lisää paketteja vuorossa. Seuraavaksi voitaisikin toi 2 Jumbo Premium Gold pakettia avata. 24 itemiä ja siellä on vähintään 20 kultaista ja vähintään 7 itemiä niistä on rareja. Näistäkin on kerran Neymar tullut ja saas nähdä tuleeko tänään, se olisi aivan mahtavaa. Vähän kuitenkin epäilen, tästä kuitenkin X:ää. Ei oo walkout, se vähän eikä lakaa siinä, mut loppujen lopuksi ei oo walkout. Sieltä tulee Sampdorian maalivahti Viviano. 82 rated, ei siinä mitään, ei mitään valittamista sinänsä. Tois sieltä niinku jotain parempaakin kenties voinut tulla. Jälleen tosta transferlistalle poppouta sinne vaan. Ja lisää, tossa on meidän toinen 15 tonnin paketti tältä päivältä. Taas ohjain tohon, mä en taaska kato. Jos se on walkout, niin nyt se varmasti sieltä pikkuhiljaa tulee. Mutta mä en todellakaan usko, että se mikään walkout olisi. Lasketaan taas 5, oisko mitään tästä. Ja 5 olisi siinä. Otetaan ohjain pois. Ja Arter. Okei. No, ei mikään erityinen. Saattaa siellä olla joku muu. Kante 83, come on! Tämähän on hyvä itse asiassa. Mä en tiedä, mä innostuin ehkä vähän turhan liikaa. 21 000 on niinku se maksimihinta, mutta hei, on sit kuitenkin, on se yli 10 tonnia silti, että ei ollenkaan huono. Pistää se transferlistalle ja myydään sitten myöhemmin. Kante on kuitenkin niinku aivan huikee pelaaja Fifassa oikeesti, se on niinku aivan OP. Varmasti FIFA 18 sillä tulee niinku vielä parempi, ainakin overall. En sit tiedä miten tulee itse niinku pelissä pelaamaan, mutta tosta vaan heitetään se transfer listalle. Sieltä tulee myös Argentiinan logo ja Unamin logo. Tästä quicksilataan ne, saadaan vähän coinseja sieltä ja lisää paketteja. Seuraavaksi varmastikin avataan 2 Premium Gold Players -pakettia. Näistä ei ole ikinä walkoutia tullut. Oisko tänään sen aika? Tosta vaan X:ää. Ja ei ole ainakaan walkout. Pikku Fleo jälleen. Maalivahti Valensiasta. Tää on Diego Alves. 83 on aina hyviä, koska niitä tarvii SBC:in ehdottomasti. Joten sinänsä ei ollenkaan huono. Jälleen vaan transfer listalle heittään poppoota sinne niin. Ja lisää paketteja ilman muuta. Tästä Premium Gold Players -paketti. Tosta meidän toinen semmonen. Ei oo vieläkään walkoutia. On mun nyt pakko yksi walkout näistä saada koko FIFAn aikana. Näitä kuitenkin on tullut availtua niinku helposti yli 100. Varmaan jo 200 kyllä varmastikin. Ja ei vaan oo tullut ikinä. Mutta tosta jälleen transfer listalle poppoota sinne lisää vaan. Ja nyt olisi vähän parempia paketteja. Täällä on Rare Gold Pack, Prime Gold Players Pack, sitten on 2 Prime Electrum Players pakettia. Sitten meillä on Ultimate Screen Players Player, niin kuin tämmönen, missä tulee yksi tämmönen, sit yksi Once to Watch -pelaaja myös saadaan. Näitä siis tarvitaan siinä
niissä SPC:issä, että ne on niinku sen kannalta erittäin hyviä. Nyt kuitenkin Rare Gold Pack. Mulla on semmonen tunne, että tästä tulee walkout. Oisko mitään? Tunne ei ollut tällä kertaa oikeassa. Ei sieltä taida tulla mitään erikoista. Toppari. Tää on Bruno. Joo, ei todellakaan mikään hyvä toppari. Siis tai sen mä tiedä, onko se oikeesti hyvä, mutta ainakin niinku Fifassa. Ja paljon kaikkea Spursin logoja, kaksi pukua, mutta kuitenkin quicksilataan nekin, koska ei me niilläkään yhtään mitään tehdä. Nyt olisi vuorossa kaksi Prime Electrum Players pakettia. Yhteensä paketteja enää 5. Ja tästä meidän eka Prime Electrum Players paketti. Jälleen pikkusta vaan tulee LM. Naasri, jos olisi ollut Martial, niin olisi voinut edes vähän myydä, mutta Naasrilla nyt ei hirveästi mitään oikeastaan tee. Tosta vaan tällä kertaa katsaan de Quixelatiin. Toinen Prime Electrum Players paketti tästä näin vaan. Come on, olisiko nyt? Ei taida olla. Pikku Flare. Kyllä, ei mitään erikoista. Gansohan se sieltä, kukapa muukaan sieltä se kurkistelee. Pistää nyt noinkin klubiin jälleen ja nää transfer listalle tosta noin. Ja tehdään vielä tää paketti sillä lailla, että me ei katsota sitä. Pistään ohjain eteen tosta X:ää. Ja siellä se paraikaa avautuu. Te voitte tietää, että se saattaa olla walkout. Mulla ei ole mitään hajua, että onko se walkout. Pikkuhiljaa varmaan voidaan katsoa. Lasketaan jälleen 5, eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja katsotaan. Jälleen ei nähty, kuka se on. Dyer. No joo, tällä kertaa ei mitään erikoista todellakaan. Pistään tosta klubiin. Ja aika olisi nää heittää transfer listalle. Kyllä. Nyt olisi siis enää 2 special niinku korttipakettia. Olisi siistiä saada vaikka täältä joku walkout. Mä en tiedä, onks täällä Ultimate Scream pelaisi, onks siellä mitään walkouttia. Ei ainakaan heti tuu mieleen. Mutta siellä voi hyvinkin olla, ei välttämättä, nyt kun tarkemmin miettii. Joka tapauksessa tästä näin X:ää vaan, come on, mä en oo kertaakaan muuten ikinä elämässäni saanut tämmöstä Ultimate Scream pelaajaa. Mutta tästä nyt, come on, kuka mahtaa olla? Sieltä se tulee Natty Flare, se on ST, se on tää Aduris, 85 Aduris. Kyllä, ihan silleen ratingin puolesta ihan decent, tän voi kuitenkin niinku ihan hyvin uhrata. Tää siis toi untrade pool, niin sinänsä ihan hyvä, tää menee hyvin siihen. Oiskos tää nyt ollu siihen Xabi Alonsoon kenties? Saattaa hyvinkin olla. Pistään tosta vaan se meidän klubiin. Ja nyt tavataan tästä meidän Once to Watch pelaaja. Mä toivon, että täältä ei tuu tuota Dembelee tai tota Morataa, koska mulla on ne, muuten mä joutuisin quickselaan ne. Tästä X:ää, oisko walkout? Ei oo walkouttia, joten se ei välttämättä mitään ihan huikeita oo. Siisti Flare CM. Se on Pjanic! Se on kuule 86 Pjanic. Onkin muuten silleen hyvä pelaaja, mutta mä en tiedä. Pitääkö meidän siltä uhrata? Se on nyt vähän siinä, että kannattaisiko mun se säästää meidän klubiin, koska mä itse asiassa nopeasti katon täältä puhelimesta Pjanicin hinnan. Footpinista ei varmastikaan kauan kestä, mä tiedän, mä en voi sitä myydä kuitenkaan, koska se on untradeable. Niin se on sinänsä vähän huono homma. Mutta joo, se on noin 50 tonnia olisi sen hinta, joten tosta näette vielä paremmin. En tiedä tarkentaako. Joka tapauksessa noin 50 tonnia, et en mä tiedä tarvitaanko me loppujen lopuksi sitä niin hirveesti. Heitään se vaan tosta klubiin. Siisti kortti, ei siinä mitään. Ihan hyviä, niinku ihan decent pelaajia tänään saatiin. Ei niinku mitään erikoista, mutta ei sitä aina voi saada mitään hyvää. Joka tapauksessa nyt teidän olisi aika tilata kanava, tykätä videosta ja muutenkin voitte kommentoida. Kommentoikaa ihmeessä, että mitä te saitte näistä paketeista, jos ootte näitä tehneet. Ja tota noin, niin ei mulla sitten mitään sen kummempia tässä enää. Muistakaa, että saatte tehdä myös ihan mitä haluatte. Kaikki on niinku täysin vapaaehtoista. Tästä kuitenkin pikkuhiljaa se ois mun puolestaan. Moi!